Iltaa. Tämmönen laakku tuli hankittua tosiaan, niin tässä on taskuja joka puolelle. Minä vähän näytän, että mitä mulla tässä laakussa on sitten sisällä. Siellä on takaa ja etupuolelta tuosta löytyy iso tasku. Sivulla pikkutasku ja pieltä löytyy. Sivulla mulla on siellä, niin siinä on pihit. Siinä on sitten kansapihit koukun irrotukse. Ja pieltä löytyy tieltä tasku. Siellä on lokero. Siellä mulla on perukkeita, tukkuleikareita, kaikkea tuommoista tavaroita, sitten fluorokarbonsiimoja. Tieltä löytyy sitten niin digiosasto, siinä on palaamista tehty koukutettuja digiä jo, että nopeasti tullut lokoiteltua. Siinä on sepruska päähi on suuri osa tehty noista. Sitten sieltä löytyy seuraava pakki. Siinä on kanssa jikejä. Siinä on uutta. Tätäkin tullut lokasta meidän verkkokauppa, eli 13 senttistä furiota. On kuhalle hyvää. Riiväriisiä. Kuhalle ja ahdolla, mutta tämä iso koko, varsinkin kuhalla siinä on tuommoinen vähän niin kuin ropsot, tuommoinen V-pyrstön. Semmoisia löytyy siitä. Tänne mahtuu nimittäin tavaraa. Sitten löytyy seuraava rasia. Sieltä löytyy jikipietä, ropsot painoja, ropsot koukkuja. Sitten sepruska virityksiin koukkuja. Iso pata koukkua, vertikaalijikkaukseen. Kaikki koukut melkein mitä tarvii. Jikihommi. Sitten se löytyy vielä. Siinä on sitten pohjalla sairoja. Erilaisia värisiä. Ja tästä rasiasta löytyy kanssa sairoja sitten. Dropshottaakseen ja vertikaalijikkaukseen. Erilaisia. Tähän mulla löytyy sitten tieltä, niin sitten isompia sairoja löytyy tieltä, 20 senttisiä. Semmonen osasto, eli tähän laakkuun mahtuu niin kaikki tavaran mukaan, mitä minä tarvitsen. Jikihomminkin, kun niitä tahtoo aina olla pikkusen enempi ja vähempi. Se on se etuosasto. Sitten tieltä aki ja seuraava. Siellä on kanssa taskunsa tuonne ja tieltäpä löytyy sitten. Ykkösrasia. Yksi rasia. Sieltä löytyy viskunttele TT:tä, tavallista viskuntteria, viskuntteli kakkosta. Seuraava rasia. Sielläkin on viskuntteria. Nihonto eri väristä, samaa värisenä viskuntteria. Pienempätä, isompata. Se oranssin sävy. Viskuntteri teetetä. Viskuntteria. Pienempätä, isompata. Seuraava rasia. Sieltä löytyy taas furia tästä. Pienempänä. Kirkkaan, ahvenen väristä.
Punaista. Punertavata. Punertavata keskikokko. Ja tätä on sitten isoin tosiaan se uusi 13 senttinen. Teetteitä rööt. Siinä on valakosta teetteitä. Vishunteria. Nihontoja valakosia. Keltoista vishunteria. Punertavata pinkki. Pinkin punaista. Seuraava asia. Siinä on taas nihonto. Vähän tämmönen violetin sävyinen, violettimusta, keltamusto, valakomusto, nihonto. Isompana, pienempänä, vishunteria, eri väriä. Siellä on tuossa nihontoa tuommoisena vihertävänä. Ja viedähän siltä kaarittaa ne rasia. Sieltä löytyy taas sitten niin Flying Vishunteri. Tuomusta väriä, tuomusta. Vireetikeeriä. Keltasävyystä. Keltä tämmönen kultapohja. Siipiä. Tuohon tullaan vielä lissee siipiä ja pari väriä lissee. Tää tuota Flying Vishunteriakin olla. Mutta semmonen salakku, niin tässä on nyt se, että mulle mahtuu aika iso arsenaali tänne yhteen salakkuun, niin tavarata mukka. Elikkä käytännössä kaikki jiki kalusto on tässä. Jos ei nyt vapoja lasketa. Vapoja tänne ei kyllä sua, mutta kaiken muu tarvittava. Varmaan tämä salakku nyt on aina venneessä mukana, että tässä sitten kulkoo aavenkalastuksen ohella kaikki pihit sun muut ja perukkeet, kaikki tarvikkeet, niin tuota ei tarvi tuota sen kummoisemmin miettiä. Tämmönen salakki, että tää on ollut ykköskappale, oneen kerralla on niinku yksi kappale jäljellä tätä, että en tiedä, saako tätä salakkua ennen edes mistä, mutta itse tämä ostin siitä pois, kun tulee semmoista. Näen, että tämä on just niin kuin minun tarpeesi nyt tullut, että käy kuin nyrkkisiliimme. Mutta ei mitään, semmonen pikku esittely. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin.